kaikki. Mä ajattelen, että kertoo vähän kuulumisia videolla. Mulla on tosiaan koeviikko käynnissä nytten. Mulla on ollut jo 3 koetta, maantieto, äikkä ja ruotsi. Maantieto meni ihan päin helvettiä, mutta ne muut meni onneksi hyvin. Mulla on vielä 2 koetta jäljellä ja sit se on ohi. Ja tosiaan, tuolla ulkona on ihan hirveän kylmä. Siellä on tänään taas mittarin näytti -20. Vähän aikaa saatiin nauttia niistä -10 asteen pakkasta, mutta nyt taas mittari on kivunnut tonne oikein alas ja tosi kivasti pyöräillä kouluun. Mullahan on tosiaan vapaa päivä tänään, että mulla ei mitään koetta. Sain nukkua pitkään aamulla, mutta mulla on kuitenkin kertaustunti iltapäivällä, eli mun on niinku pakko mennä tuonne kylmään pyöräilemään. Ja tosiaan muuten kuuluu ihan hyvää, mutta kunhan vaan tää koeviikkoloppu, sit pääs näkee kavereitakin, eikä vaan tarttis nyhvetä kotona kirjan kanssa, koska nyt kun kaikki on niinku jotenkin kiinni siinä koeviikossa ja kaikkien pitää lukea ja lukea ja lukea, niin ei oo niinku kellään kaverilla aikaa nähdä. Eikä kyllä mullakaan. Ja tosiaan, mä ootan jo ihan hirveesti kesää, koska kesällä tulee tapahtumaan niin paljon ihania asioita. Me lähdetään Pariisiin mun perheen kanssa, koska mun iskä pyöräilee sinne. Niinku mä oon kertonutkin, että se on valittu semmoiseen Team Rynkkeby-juttuun, että ne kerää rahaa syöpälapsille pyöräilemällä Pariisiin, mikä on musta aika hieno juttu. Niin me mennään sitten sinne Eiffeltornin juurelle ottaa niitä vastaan. Ja sit kesällä mä myös menen mun serkun luo eka kertaa käymään, se on muuttanut Turkuun ja musta on tosi jännää lähteä niinku yksin reissuun, koska en mä ikinä niinku ennen matkustanut junalla yksin. Ja sit mä ajattelin, että mä menen kesätöihin, jos mä vaan jostain saan niitä. Mä en ole vielä hakenut mistään, mä tiedän, että mun pitäis, mutta enköhän mä jostain jonkun pikkuduunin saa. Ja tosiaan, eikä mulla tässä ollut muuta. Ajattelin vaan kertoa vähän videokuulumisia, koska videoita ei ole tullut pitkään aikaan. Ja palaillaan sitten vähän myöhemmin. Moikka!